tai vielä kovempaa. Mut nyt hyvät ystävät, teidän luvallanne otais herkistellä aivan muutaman minuutin ajan. Ootteko te messissä? Mutta jos te ootte messissä, me tarvitaan teidän apua. Nimittäin teitä siellä on kulmani mukaan 1200 ja minua on vain yksi. Joten, jos me vedetään tää seuraava biisi, me tehdään se kaikki yhdessä. Pystytäänkö te siihen pyytää? Jos te nimittäin olette mukana, joka Iikka, nostakaa taskustanne matkapuhelin, pistäkää valo päällä, jos olette tosi taitavia. Ja tää on niinku ekstra vaativaa, niin tehkää näin. Joka näyttää hyvältä, mutta tajuutte, pistäkää ne ilmaan. Muutetaan yhdessä tämä piha todelliseksi valonmereksi. Sille ja Itämeri kakkoseksi, sille ja aivan kaikki kakkoseksi. Sille tämä on vain valo ja rakkauden meri, kylläpä kuulostaa heviltä. Näyttää upealta. Ja kohta 2. Mä satun huomaamaan, teistä lähtee aivan hitosti ääntä. Mutta kun me päästään tässä seuraavassa biisissä kertosäkeeseen, niin ihan kaikki, ja etenkin Tuike, laulaa mukana aivan täysin. Ja pystyttekö te siihen? Älkääkä väittäkö, että te tuntis biisiä, koska jumakavita, te tunnette tämän seuraavan biisin. Vaikka et tietäis meidän välistä mitään.